Täällä lumisateessa edelleen. Täällä näin. Nyt taas vähän. Noin. Tää tulee siis niinku YouTubelle tää video. Itse salkkari hullu. Olen mä. Kun joku äijä kertoo kommentissa, niinku, että sinä olit tytö. Tyttö. No en oo. Mä sanon, että mua taas haluttaa Peppi Puolakka. Mä sanon, että sä aiot olla tytö. No mutta elä. No siinähän kirjoittelet. Siinähän kirjoittelet omaa settiäsi. Meepäs siihen. Että tätä lunta sataa täällä. No niin, nyt lähdetään on the road. Let's go. No mitä? Mitäs nyt on meneillään vaan? Mitä? Nyt mennään sellaskyytiä. Sellaskyytiä mennään sitten. Oh, olipa moinen lumisade. Lumisade tälle keikalle.